Tervehdys, minä olen herra Monotonia ja jatketaan Surviving Mars-peliä. Ja yhä ihmetellään, kestääkö ääni videon loppuun asti. Tota noin. Olikos, joo. Mikki oikein OPS hyvin, jatketaan. Eli speedit täysillä, tuossa tuli justiinsa Dust Storm-varoitus, kun latas pelin. Mä en tiedä, olikohan se viime videon lopussa jo, vai onko toi tommonen, että kun lataa pelin, niin se sitten aina ilmoittaa sen uudelleen. Näillä oli varmaan muuten täällä rakennusprojekti meneillään. Tai pitäisi olla, kunhan laitetaan se torni pystyy. Noin. Se oli nopeaa toimintaa. Sitten mennään seuraavalle sektorille ja rakennetaan sinne uusi torni. Ja sitten jatketaan tota samaa tohon. Kaksi tornia vielä pitäisi varmaan rakentaa. Niillä on kaksi mikropiiriä vaan. Eli tohon. Katsotaan. Joo, jos pistetään tohon se torni. Mitä nyt, Trade Road? 190 ruokaa 50 polymeeristä. Toihan olisi kova diili. Mutta ei ole niin paljon. 50 polymeeria, se on aika arvokasta. Verrattuna tuohon ruokaa muistaakseni. Sector scanned. Voisi kannata tätä Noniin. Eli se skannaa nyt tuota sektoria, juu. Täytyisi skannata tää sektori, koska tässä näyttää olevan aika herkullinen kohta. Itse taisi olla muuten aika hyvä perustaa toi base. Vettäkin löytyy tosta, metallia tosta ja sitten precious metals tosta. Tähän saisi kaksi domea hienosti. Damn. Ja tää on nyt täällä kaukana. Antares 1. Tää voitaisiin lähettää ehkä takaisin maahan. Ja mä mietin, että toinen dome voisi olla kova juttu. Mutta tässä on edelleen se pikkuinen ongelma, että ei voi perustaa näin kauaksi sitä domea. Tai siis voi, mutta niille pitäisi saada niinku sitten yhteys väliin. Pitäisi saada toi sukkulapalvelu niiden väliin, niin ei ole vielä teknologiaa siihen. Mutta jos perustetaan toinen dome tähän vaan. Elikkä otetaan domes ja sector scan. Basic dome varmaan. Ehkä tää barrel dome, mutta toisaalta se spire tuohon keskelle, niin se voi olla aika kova juttu jossain vaiheessa. Millainen tää olisi? Eli se tulisi niinku toho. Tää vie 15 sähköä. Paljon tässä on muuten 20 polymeeria, 20 metallia, 50 betonia. Eli tää ei ole kovin paha. Jos tehdään semmonen toho. Ja toivotaan parasta. Katsotaan muuten yksi juttu tosta arvometallituotannosta, mikä on tossa. Arvometallit, rare metals. Voiko tässä olla kaksi pumppaamassa samaa niin kuin esiintymää? India has nearly completed. First Martian born. Damn. Intialaiset on lähellä. Tietysti ne rupes lisääntyy siellä heti. Mä en välttämättä haluaisi näitä lapsille näitä palveluita, koska sit siitä tulee, ne vie niin paljon tilaa. Mun pitäisi lasten toi koulu ja kaikki vielä, niin nursery, playground ja niin se varastaisi sitten tätä viimeisen osion tuosta jo kokonaan. Antaa intialaisten ottaa se saavutus. Toi. Niin. Hetkinen. Mikä toi oli? Ai se oli venttiili.
En mä venttiiliä halunnut. Halusin tehdä putken. Noin. Ja sitten... Ai toi meneekin suoraan tuohon. Meneisikö? Ei siitäkään me. Tehdään varayhteys tuolta. Research complete. Ja sitten samalla sähköille. Mitä tapahtuu? Ai nyt tuli se myrsky. Oh-oh. Toi ehdottomasti muuten tarvitsisi saada kiinni. Meillä loppuu kyllä sähkö kesken, mutta ei se mitään. Lars Winterbine. Oliko tuossa muuten joku ongelma? Maintenance? Ei siinä oikeastaan ole. Voisi laittaa tällekin puolen tota... Ai täällä onkin. Tuotantoa vähän tollekin puolen, niin... teidän... Ei wind turbine, kun toi... Missä se on? Sensoritorni. Mitä nyt? I don't like dust. One of our buildings have stopped working. A rare metals extractor. It looks like fine dust. From the storm has filled away key component of the power supply. The repair task is too complex for a drone. Mm-hmm. After the storm. Okei. Okay. Joku voi loukkaantua, jos lähettää sinne. Okei. Tai sitten korjataan myrskyn jälkeen. Ei se ole kovin pitkä odotus, niin mitään väliä. Mut. Mikäs Chinalla on? First Martian Born. Niilläkin on sama juttu. Intialais-kiinalais lisääntyy. Tällä olisi nyt vähän kiire tällä tuulivoimalalla. Tykättää drone hub. Eli meillä on yksi kappale tossa ja nyt me tarvitaan ehdottomasti jo toinen. Joka laajentaisi tätä aluetta. Jos tehdään se tohon. Laitetaan sektoreita nyt vähän jonoon. Niin ja se RC Explorer, joka on... Se on yhä tuolla. Se voisi vähän niin kuin tehdäkin jotain. Täällä on aika paljon näitä anomalioita jo, mitä ei ole tutkittu. Miksi ei toi construction site oikein etene? Our colonists are suffering from hypothermia. Meillä on sähkö ja happi ja kaikki loppuu. Mikäs tota sähköä nyt kuluttaa niin paljon? Avataan nämä molemmat. Okei, ehkä sillä ratkesi se ongelma hetkeksi aikaa. No mitä nyt? Tää vähän... Vetää tosta sähkö tonne. Mikä toi symboli on? Cable fault. Oho. Toi on muuten ikävä juttu. Niin ja toikin on muuten just ton rakennuks. Joo, hei tähän mä rakensin ihan päin peetä. Joo. Eli otetaan uusiksi. Se täytyy laittaa tuohon rajalle. Paitsi, että nyt siinä rajalla on tommosta. Okei, eli mä nyt tein monta asiaa vaan väärin täällä. Ja en huomannut, että tuon tosiaan toi kaapelivika näköjään vie noin ihan älyttömän kovia, jos ei näitä huomaa. Tostakin kuluu nyt 24,4 tunnissa. Aha, mental breakdown.
Eli nyt me varmaan tarvittaisiin, no siitäkään ei paljon hyötyä, mutta me tarvitaan tulevaisuudessa ainakin niin vielä enemmän tätä, mikä se on? Hetkinen. Infirmary. Meillä ei ole kyllä medikkejä yhtään, että ei sen väliä. No niin, kunhan tämä saadaan valmiiksi, niin sitten korjaantuu monta ongelmaa. No niin, noin sai First Martian Borni. Low resources. Kapasiteetti full. Stored oxygen 28. Sector scanned. Onks tässä nyt... Ei täällä pitäisi olla ongelmaa, tää on tasapainossa. Mut se on nimenomaan vaan tasapainossa, tää ei täyty tää varasto. The anomaly turned out to be one of the most well-preserved asteroid impacts in our area. Research complete. Paljon rahaa ja tosta tuli vielä lisää rahaa, kun toi valmistui toi research one-time grantti tuolta. Aika loistavaa. Electronics Factory. Kun tietäis, mitä näissä resource treesä on, mistä saa sen shuttle servicen? Onko se täällä robotiksissa vai engineeringissä? Todennäköisesti engineeringissä. Mikäs toi on? Water production increased by 50%. Mikäs? Voitaisiin outsourcata tuota tutkimusta maahan taas. Nyt kun rahaa on. Itse asiassa rahasta puheen ollen voisi lähettää tämän takaisin maahan. Ja. Ja tilata maasta nyt niitä uusia, uutta porukkaa vähän se. Millaista porukkaa sieltä niinku tulisi, jos... Vähän pitää filtteröidä. Geologia officer. Ehkä voisi sellaisenkin joo tilata, mutta... Laitetaan tuo age group. Hetkinen. Kun tässä on muuten kaksi vaihtoehtoa. Laitetaan tollanen. Ja mikä toi on? Eli joo, tässä on prioriteetit vähän näille. No niin, eli nyt meillä on jonkinmoinen porukka tässä kasassa. 22 ihmistä on vähän liikaa ehkä. Engineer, officer. Vitsi. Turvaporukkaa tarvitaan varmasti jossain vaiheessa, mutta... Katsotaas. Tää on hieman haastava tää. Geologia 0-9. Okei, eli nyt on kaikki niinku nuoremmat. Siellä olisi sitten vanhempia niitä. Inia medikki. Okei. Eli oikein tässä ikäryhmässä ei ole medikkejä. Laitetaan tommonen sitten. Nyt sieltä löytyy yksi medikki. Geologeja, spesialisaatiot. Nollassa, engineerejä tarvitaan jossain vaiheessa. Scientisteja ei vielä välttämättä. Botanist. No specialization. Yksi medikki vaan löytyi. Tilataan tommonen porukka ja... Eiku joo, okei. Okay. Elikkä 18 ihmistä vaan. Joo. Siitäkin tulee jo ongelmia paljon. Mut ei se mitään. Research complete. Drone printingi saatiin. Drone battery capacity. Okei.
Hetkinen. Tää on vähän huono, kun ei voi laittaa tätä niin kuin kysymysmerkkiä jonoon. Stirling Generator. Tuolla on sitten muuten fysiikka. Mitä siellä? Ne ovat olettavasti parannuksia nykyisiin rakennuksiin lähinnä. Tämä jono täytyisi pitää ainakin kolmessa, että kun tulee noita palkkioita noista anomalioista ja muusta sellaisesta, niin voi olla, että menee hukkaan muuten ne palkkiot osittain. Hey, low storage. Maintenance. Joo. Ilmeisesti näitä machine partsia pitää tilata sitten maasta lisää. Ainakin. Noin. Tilataan supply podilla, se on aika hyvä. Kun niitä on ilmaisena, niin... Toisaalta voisi noita raketteja käyttää, koska niiden tankkaaminen ei ole mikään ongelma tällä hetkellä. Sektorien skannaus. Näitä ei muuten näin rakentanut sitä viimeistä tornia tuonne. There's more to the barren environs of the red planet than meets. Okei, eli saatiin utility crops tuolta esiin ja dust repulsion tuolta. Ei mitään maailmaa mullistavaa. Okei. Nyt voisi laittaa vähän tota dumping sitea tänne. Tuossa näkyy olevan tota roskaa ympärilläni. Ai niin, ja mä unohdin ratkaista sen yhden ongelman täällä, eli happi. Ei mitään sen tärkeämpää. Research complete. Breakthrough discovered. Breakthrough. Giant crops. Okei. Selvä. Pedetään tosta vaan jonoa jotain. Niin, life supportista. Ja oxygen. Tarvitaan moksia. Niin sitten alkaa täyttyä toi happitankki taas tuolla. Outside rats. Koskahan ne ihmiset muuten saapuu tänne? Funding received. Katsotaas. Tämä on kyllä mielenkiintoinen. Tai supply bodin laskeutumismetodi. Sector scanned. No niin, nyt tulee ne ihmiset ja sitä myöten varmasti ongelmia aika paljon. Koska nyt varmaan palveluiden kysyntä nousee ihan uudelle tasolle. New colonists have arrived. Ja sitten, ketähän sieltä kyydistä jäi pois? Kaikille varmaan löytyi työ. Miten, missä kohtaa se on? Homes on kaikilla. Unemployed 10. Sector scanned. Tota,
Unemployed on 10:ssä ja... Oho. No, ne tekee epätehokkaasti töitä noissa, noilla työpaikoilla, mutta avataan sieltä. Okei, siellä oli vieläkin työttömiä. Pitäisiköhän näissä space-baareissakin olla sitten? Siellä on nyt yksi per vuoro, mutta jos niitä on kaksi, niin mitenköhän se vaikuttaa tähän? Vaikuttaako se kapasiteettiin tässä pelissä ollenkaan? Vai onko se toi service comfortti muuten? En tiedä. No, joka tapauksessa nyt meillä on infirmary toiminnassa, niin se on saa jotain perusterveydenhuoltoa täällä. Sector scanned. Toki voisi laittaa uudelleen päälle, niin toi betoni tuotettaisiin tuossa tämän rakennuksen vieressä. Ai, niin se on huollon tarpeessa tietysti. Sitä ei ole käytetty niin pitkään aikaa. Okei, mitä te nyt valitatte siellä? Service buildings are full. Shopping, drinking. Luxury ja gambling. Okei. Niin täällä... Hetkinen. Diner. Grocer. Eli kyllä siellä niin kuin... Joo. Service buildings are full. No nyt ne valitukset vähenee. Hyvä. Et ehkä tää homma toimii jotenkin edes. Mut kohta valmistuu tää dome, niin sit meillä varmaan kaatuu taas vähän niinku verkko tai jotain. Voisin vähän kuvitella taas niin. Yksi työtö. Kuka se on? Sillä ei ole spesialisaatioa mihinkään. Ei kun oikealla. Avataan tuossa työpaikkoja. Joo. Katsotaan, toivottavasti ne ei vaan mene noihin baareihin ja tommosiin niin kun, töihin ohitten näistä. Tää metalli muuten, jos tuolta ottaa porukan pois ja laittaa tonne suuren prioriteetin, mites käy? Jos toi poistetaan tosta. Noin, saadaan ne kaikki tänne, näitä arvometalleja tuottaa, se olisi oikein hyvä. No kuka siellä nyt on vieläkin työttömänä? Sector scanned. Tää on... Onks tää sama nimi? Harrison. Ei kun Guadalupe Jackson. Se on geologi. Miten se voi olla työttömänä? Ehkä se korjaantuu kohta toi. No niin, se korjaantuu. Research complete. Micro manufacturing. Nyt saisi isompia domeja tuolta, mutta... drone battery capacity. Joo, edetään noilla. Toi varmaan ihan jees. Onko... Ei voi ulkoistaa. Maahan tutkimustyötä. Mitäs tää amplifier? Niin se lisää sähkönkulutusta aika paljon, ja, mutta neljäsosa vaan tota... Jaa, tolle sähkö. Neljäsosa vaan tuotantoa lisää, se ei välttämättä tässä vaiheessa ole kovin hyvä juttu.
No niin, nyt meillä on uusi dome. Tota noin. Nyt onkin sitten, että missä valikossa on ne tuotanto... Se tuotantolaitos, jota mä etin. Niin täällä on näitä. Polymer Factory. Eikö tää tuotetaan ulkopuolella? Okei. Okay. Eli... Machine Parts Factory. Tää on sisäpuolella. No niin, nyt saadaan insinööreillekin työpaikka. Sitten Electronics Factory. Ei ole kyllä ihmisiä näihin kaikkiin työpaikkoihin, mutta... Ei kai se haittaa. Meidän täytyy varautua jo siihen, että... Ei, tänne saa ison apartmentsi. Noin. Joo, eli tässä on todella paljon tilaa tässä domessa. Jaha. Olisikohan muuten porukkaa näihin? RC Explorer. Onko meillä rakettia? Atlas One ready. Meillä on. Odotetaan, että nuo resurssoitetaan pois ja lähdetään... Ei kohitta muuten. Planetary View. RC Commandery voisi lähettää. Viisi tyyppiä. Breakthrough. Toki voisi olla aika kova. Mut se lähettää RC Commanderin matkalle. Sector scanned. Täällä on vähän hidasta toi dronejen toiminta näköjään. Mutta jos lähetetään... Kumpi se nyt oli tämä? Atlas 1. Voisi noitakin hoidella vähän sen pois. Eikö tää vaatinut muuten? Tää vaatii ihmisiä tänne. Joo. Mä en tiedä, tää voisi oikeastaan... Miten se tän sulkee? Current deterioration 13%. Että oliko tää vaan niinku tyhmää tehdä tommonen? Juu. Se oli tyhmää rakentaa ennakkoon näitä. Tarvittaisiin insinöörejä ihan pirusti tänne planeetalle. Ruoantuotanto on hyvä. Eli tila taas maasta. Lisää porukkaa. Specialization. Engineerejä. Ei medikkejä noin paljon. Ei turisteja. Geologi. No, officer varmaan voisi olla jo ihan ok. Geologit. Enkin ne medikit. There are 19 passengers. Eli vielä voitaisiin ottaa lisääkin, jos haluaa. Olisikohan botanisti? Onko täällä jotain? Otetaan yksi tommonenkin. Otetaan koko porukka. Ja... Niin, toi asuinrakennus ei ole vielä valmis, se valitti siitä, mutta siihen mennessä, kun noi saapuu, niin toivotaan, että se on valmis. Olikohan siinä muuten niitä turvaporukkaa ollenkaan? Toivottavasti. Mm.
Laitetaan tohon turvatorni. Ja mitähän muita palveluita ne voisi tarvita? Luxury ja shopping. No ehkä toi vihdoinkin. Medical checks. Checks. Pitäisköhän tännekin avata? Ai kun tää toimii yhdessä vuorossa vaan. Hei mitä? No spectra of traces of water could prepare us for breathtaking inside a Mr. Red Dunes, bla bla bla. Point of liquid water was simmering, we wrapped our eyes. No lisää researchia ehdottomasti. Research complete. Machine parts factory. Pidetään noin nyt jonossa. Voidaan outsourcatakin. Yes. Eli ei vieläkään ole siitä shuttle servicestä mitään tietoa, mutta sitä kohti pyritään. Sector scan. Noin. Mitäs muuten sillä RC Explorerilla menee? Sillä, se on taas jäänyt jälkeen vähän hommissaan näköjään. Noin. Skannattavakin oli melkein jo lopussa. Research complete. Joo, louke engineering. Niin se on vaan lisää domeja. Ei sillä ole sinällään hirveää merkitystä. Vitsi kun nää tuo, noi tarvii noita machine partteja, niin. Tehdään pari aurinkopaneelia lisää. Ja näköjään vettä tarvitaan. Sector scan. Laitetaan toi tonne. Kohta tää veden kulutus lisääntyy varmaan aika paljon muutenkin. Noin. Ai niin, ja sähköverkko. Noin. Ja energia. Research complete. Oh-oh, muuten. Domes in walking distance 2, eli hyvä. Kaikki on hyvin. Mikä tää toinen on? Mä laskeuduin väärällä vai? Ei ollutkaan. Juu, ei mitään. Blocking objects. Siinä on jotain metalleja. New colonists have arrived. Noni. Eli nyt toivotaan, että kaikki menee sillai suhteellisen hyvin vai? Pakko laittaa muuten lisää tuulivoimaloita. Yöllä on vähän tiukkaa sähkön kanssa. Mikä tuolta muuten saatiin? Resources are low. Juu, sähkö on vähissä. Mut mitähän toi. Toi tutkimusmatka, niin mitä siitä saatiin? Mulla meni vähän niinkun ohi. Officer Nadia. Scientist. Explorer. Tuolla on jotain. Eni 7. Joo. Outcome breakthrough. Tää voisi olla aika kova. Joo, lähetään 5 tyyppiä homma. Sinne vaan. Mikäs ongelma täällä on? Art store. Sector scan. Mm.
Anomaly analyzed. Miten tää vähän täytyy nyt pyöritellä näitä näköjään? Oho. Mitä täällä tapahtuu? Sähkö -7.3. Nyt. Mitä täällä tapahtuu? Jossain on vuoto. Eiks vaan? Ja vedetään tämmöset pois täältä. Nää on turhan vaarallisia vaan, kun ei tuolla ole mitään sähkön kuluttajaa oikeesti perässä edes. Mut mitä täällä nyt oikeesti tapahtuu? Split power grids 4. Missä? No tossa on. Breakthrough discovered. Mikä kulut? Minne menee 50 sähköä nyt oikeesti? Alkoiko nää tehtaat? Okei. Okei. Ne kuluttaa ihan naurettavan määrän sähköä. We have a food shortage. Food shortage? Niin onkin muuten. Tää on taas tää perinteinen. Tossa pitää olla toi. Nyt se on vaan tolle toiselle domelle. Noin. Joo. Sector scanned. Vitsi, taas toi sama juttu kuin tuli viimeksi, mutta onneksi se toi varoittaa sitä aika nopeeta. Colonies without proper specialization. Joo, pienempi penalti. Toi on aika hyvä. Smart home. RC commander. Machine parts. Hetkinen. Joo. Okei, mä en tiedä, että toi tuotantolaitos kuluttaa noin hemmetissä sähköä tähän. Sehän meni sitten päin persettä, toi operaatio. Ja tuonne kielletään noita työskentelemästä. Noi tekee polymeerejä. Mites se ruoantuotanto? Täällä on varmaan toivottavasti kaikki tasapainossa suunnilleen. Paitsi toi sähkö. Vitsi, kun noi kuluttaa machine partseja. Ja akusto ei ihan niin kuin, mä luulen, että requires minimum 30 to start supplying the grid. Elikkä noissa akuissakin on pieni ongelma. Ja noi odottaa muuten pääsyä takaisin. Ei nyt mitään hirveän vakavaa mokailua ilmeisesti ole tapahtunut, mutta aika häslinkiä ollut nyt tää mun pelaaminen. Atlas 1. Jos ne vaan tankkaisi ton, niin ehkä se voisi lähettää uudelle tehtävälle. Tai sitten, no lähetetään toi takaisin maahan. Supply pod. Tilataan polymeerejä. Näyttää olevan aika heikko tilanne niitten kanssa. Research complete. Okei. Shuttle hub. Nyt tuli se teknologia, mitä mä oon kaivannut. Tosin
sen hyöty on nyt tällä hetkellä huono, koska päätettiinkin tehdä toi toinen dome tuohon heti viereen. Improve comfort. Stirling-generaattori muuten. -3 sähköä päivälläkin. Se on aika huono tilanne. Onko työttömiä, mutta niitä on 2. Anomaly analyzed. Ketä ne on? Botanist ja medic. Sector scanned. Only specialists. Ja sinne. Kai ne nyt voi toisesta hubista, hei, domesta tulla töihin tänne. Oikeesti, onko ne niin avuttomia? Breakthrough discovered. Frictionless composites. Finterpines power production increased by 100%. Toi on ihan naurettava hyvä. Tää on... Oho, hitto muuten. Tästä jaksosta tuli paljon pidempi kuin muista. Ja mulla on kiire jo kohta mennä seuraavaan paikkaan. Mut joo, jätetään jakso tosiaan tähän. Mä vähän jäinkin näppäilen liian kauaksi aikaa, mutta ei se mitään. Kiitoksia. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.